Konservatiiviset uutiset, hyvää iltaa. Aiheitamme tänään ovat: Tšekissä puhutaan islamin kieltämisestä, Unkarin hallitus syyttää Brysseliä kampanjansa sensuroimisesta, Irlannissa astuu voimaan uusi liberaali aborttilainsäädäntö, Jussi Halla-aho ja sanomalehti Karjalainen sanasodassa sekä ensi viikolla vietämme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen syntymäjuhlaa. Monissa Itä-Euroopan maissa islamiin suhtaudutaan huomattavasti Länsi-Eurooppaa jyrkemmin. Tšekkiläinen vapaus- ja suora demokratia eli SPD-puolue on mennyt vieläkin pidemmälle. Puolue on ehdottanut Tšekin parlamentissa islamin kieltämistä. SPD haluaisi kieltää kaikki vihaa ja väkivaltaa edistävät ideologiat. SPD:n mukaan yksi tällaisista ideologioista on islam. Sen lisäksi he kieltäisivät myös fasismin ja natsismin. SPD sijoittui 4. Tšekin parlamenttivaaleissa viime vuoden lokakuussa 10,6% ääniosuudellaan. Myös vaalit voittaneen keskustaoikeistolaisen ANO-puolueen puheenjohtaja, pääministeri Andrej Babiš on esittänyt islamkriittisiä lausuntoja. Hänen poliittiset juurensa ovat sosiaalidemokraattisessa puolueessa, mutta tästä huolimatta hän suhtautuu islamiin paljon länsi-eurooppalaisia sosiaalidemokraatteja kielteisemmin. Myös Tšekin presidentti Miloš Zeman on esittänyt voimakasta islamkritiikkiä. Marraskuussa Unkarin hallituksen tiedottaja Zoltán Kovács ilmoitti, että Euroopan terrori-iskuja käsittelevä liikkuva kampanja on tulossa Brysselin ja Budapestin kaduille. Kampanjalla pyritään kiinnittämään huomiota EU:n maahanmuuttopolitiikan seurauksiin sekä siihen, mitä Euroopan parlamentin ALDEn johtaja Guy Verhofstadt on sanonut. Nyt Unkari sanoo kampanjan joutuneen sensuurin kohteeksi. Joulukuun alussa Brysselin poliisi pysäytti kaupungilla ajaneen kampanja-auton. Poliisin pysäyttämässä autossa on kuvia Brysselin ja Nizzan terrori-iskuista ja lause: vuodesta 2015 lähtien terroristi-iskuissa on kuollut satoja, mutta Guy Verhofstadt sanoo, meillä ei ole maahanmuuttokriisiä. Tämä on mielipuolista. Bryssel on vahvistanut puuttuneensa kampanjaan. Unkarin hallituksen kampanjassa on kyse kritiikistä liberaalidemokraattisen ALDEn toimintaa kohtaan. Viime marraskuussa Guy Verhofstadtin johtama ALDE käynnisti samanlaisen mainosautokampanjan Unkarin presidentti Viktor Orbánia vastaan. ALDEn mainoksissa oli Viktor Orbánin kuva ja teksti: ensin hän vei rahamme, nyt hän haluaa tuhota Euroopan. Unkarin valtiosihteeri De Meuter paheksui sitä, että Guy Verhofstadtin sallittiin tuoda julki mielipiteensä, mutta unkarilaisia estetään tekemästä niin. Irlanti sallii abortit uuden vuoden vaihtuessa. Aiemmin maan perustuslaki asetti raskaana olevan naisen ja lapsen elämän samanarvoiseksi. Toukokuisessa kansanäänestyksessä 2/3 kansasta halusi kuitenkin kumota syntymättömän lapsen oikeuden elää. Kansanäänestyksen seurauksena Irlannin terveysministeri Simon Harris on kiirehtinyt uutta aborttilainsäädäntöä. Lain on tarkoitus astua voimaan tammikuun 1. päivänä, vaikka jotkut terveydenhuollon ammattilaiset ovat kritisoineet aikataulun olevan liian tiukka. Irlannin kansanäänestys herätti keskustelua myös Suomessa. Keskustelu oli siinä määrin latautunutta, että kristillisdemokraattien kansanedustaja ja entinen sisäministeri Päivi Räsänen koki tarpeelliseksi kirjoittaa aiheesta kirjan. Päätimme kysyä hänen mielipidettään Irlannin uudesta aborttilainsäädännöstä sekä abortista käytävästä keskustelusta. Olen perehtynyt Irlannin uuteen lainsäädäntöön ja olen kyllä pettynyt ja surullinen siitä, että siellä muutettiin lakia niin, että lapsen elämää ei enää suojella sieltä alusta lähtien, vaan Irlannissa on nyt tulossa tuo 12 viikon raja, johon saakka abortin voi täysin vapaasti ilman mitään erityisiä perusteluita ihan äidin päätöksellä saada ja sen jälkeenkin sitten vielä tietyillä erityisillä perusteilla.
Tässä toki seurataan monen muun Euroopan maan kehitystä, mutta olisin toivonut, että meillä edelleenkin olisi niitä maita, joissa annetaan ihmisen elämälle arvo, myös silloin, kun hän itse ei pysty itseään puolustamaan. Irlannissahan oli aika tiukka lainsäädäntö hyvin pitkään ja itse asiassa oli hyvin vähälle huomiolle on jäänyt se, että Irlannissa kuolleisuus synnytykseen ei ollut yhtään sen huonompaa kuin keskimäärin Euroopassa muutoinkin ennen tämän lainsäädännön vapauttamista. Ja keskustelua tiivitettiin aika pitkälti sellaisilla yksittäisillä dramaattisilla esimerkeillä, joita helposti löytyisi muualtakin. Mä olin aika hämmästynyt tämän vuoden aborttikeskustelusta, joka laukesi aika pitkälti ulkoministeri Timo Soinin pienistä huomioista, esimerkiksi blogikirjoituksesta ja hänen osallistumisestaan kynttilän mielenosoitukseen. Nyt vedottiin siihen, että tässä olisi kyseessä sellainen luovuttamaton naisen oikeus omaan ruumiiseensa, josta ei ikään kuin voisi edes olla toisenlaisia mielipiteitä. Ja tällainen perusteluhan on myös lääketieteellisesti aivan perusteeton. Kun puhutaan syntymättömästä lapsesta, niin ei todellakaan ole kysymys osasta äidin kehosta tai äidin ruumiista, vaan yksilöstä, jolla on ihan omat perintötekijänsä heti sieltä hedelmöityksestä lähtien. Ja se keskustelun sävy oli kyllä aika hämmästyttävää. Sen takia itse sitten päädyin siihen, että kirjoitin tuossa syksyllä kirjan aborttiin liittyen ja olen itse asiassa sen jakanut myös kaikille kansanedustajille ja saanut myös jonkin verran palautetta, että sitä on luettu. Mielestäni on aika tärkeää tänä aikana, että nostetaan se kysymys esiin, mihin aika harvat uskaltavat vastata, että mistä ihmisen elämä alkaa. Kaikkihan me arvostetaan ihmisen oikeutta elämään, mutta mielestäni niiltä, jotka kannattaa aborttia, tulisi vaatia myös vastauskysymyksiä, mistä se elämä sitten alkaa. Perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho ja sanomalehti Karjalainen ajautuivat sanasotaan karjalaisen itsenäisyyspäivän tapahtumia koskevan kolumnin takia. Karjalainen julkaisi sunnuntaina 9. joulukuuta pääkirjoitussivullaan kolumnin, jossa kirjoittaja Suonna Kononen väitti Jussi Halla-ahon marssineen itsenäisyyspäivänä natsilippujen takana. Väitteen oli aiemmin esittänyt myös Yleisradio. Väite perustui ilmeisesti siihen, että toimittajat olivat sekoittaneet itsenäisyyspäivänä Helsingissä järjestetyn kansallismielisen 6.12 soihtukulkueen ja kansallissosialistisen pohjoismaisen vastarintaliikkeen marssin. Halla-aho vieraili 6.12 soihtukulkueen lähtöpaikalla, ei vastarintaliikkeen marssilla, jossa hakaristiliput nähtiin. Halla-aho vaati Karjalaista oikaisemaan virheellisen väitteen. Karjalainen julkaisikin kolumnia koskevan lyhyen oikaisun. Jussi Halla-aho kuitenkin huomautti Twitterissä journalistin ohjeisiin viitaten, ettei pääkirjoitussivun asiavirhettä ole sopivaa korjata pienellä oikaisulla lehden sisäsivuilla. Journalistin ohjeiden mukaan korjauksen huomioarvo on suhteutettava virheen vakavuuteen. Maanantaina 10. joulukuuta Karjalainen julkaisi artikkelin otsikolla "Perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho ei marssinut natsilippujen alla", jossa väitettiin Halla-ahon ottaneen Karjalaisen maalitaulukseen sosiaalisessa mediassa. Artikkelissa todettiin, että vastuullisena mediana Karjalainen korjaa virheensä aina oma-aloitteisestikin ja tekee sen nyt vielä toistamiseen.
Tekstin kirjoittaja Jani Leinonen kutsui Halla-ahon julkisen sanan neuvoston journalistin ohjeisiin vetoamista toimituksen ohjeistamiseksi ja huomautti, että samat ohjeet kieltävät tiedonvälityksen sisältöä koskevien päätösten luovuttamisen toimituksen ulkopuolelle. Perussuomalainen toimittaja Juhani Huopanen huomautti Facebookissa, että journalistin ohjeiden mukaan kritiikin kohteelle on annettava oikeus kommentoida asiaa jo etukäteen, jos se on omiaan asettamaan hänet erityisen kielteiseen valoon. Karjalainen ei ollut suonut tätä oikeutta Jussi Halla-aholle. Lisäksi Huopanen kritisoi, ettei Karjalainen ole itse JSN:n ohjeisiin sitoutunut, vaikka syyttää tästä perussuomalaisten puoluelehti Suomen Uutisia. Suomen Uutiset ei ole JSN:n jäsen, koska se ei katso olevansa vahvan puoluesidonnaisuutensa vuoksi riippumaton tiedon välittäjä. Ensi viikolla valtaosa maailman kristityistä hiljentyy juhlistamaan vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen syntymää. Joulu on yksi kristikunnan tärkeimmistä juhlista. Sitä juhlitaan ympäri maailmaa ja se on yleinen juhlapäivä myös monissa ei-kristityissä maissa. Jouluun kuuluu yleensä lahjojen antaminen läheisille. Lahjoilla on 2 tarkoitusta. Niiden ajatellaan symboloivan lahjoja, joita Jeesus lapsi sai idän tietäjiltä. Tavalla on myös juurensa kristityn pyhimyksen Pyhän Nikolaus ihmeiden tekijän tarinassa. Nykyisen Turkin alueella piispana toimineen Nikolauksen kerrottiin tehneen salaa hyvää jakamalla lahjoja alueen köyhille. Pyhimyksen tarina on myöhemmin muuntunut modernin joulupukin hahmoksi. Useimpien kristittyjen joulunviettoon kuuluu jouluyön Jumalan palvelus. Kirkkokuntaan katsomatta monet seuraavat joulupäivänä joulutervehdystä ja siunausta, jonka paavi toivottaa koko maailmalle Pietarin kirkon parvekkeelta. Läntinen kristikunta ajoittaa Jeesuksen syntymäjuhlan joulukuun 25. päivälle. Suomessa lahjat jaetaan jo jouluaattona, mutta esim. Latinalaisen Amerikan maissa lahjat jaetaan vasta loppiaisena, aivan kuten Itämaan tietäjät toivat Jeesus lapselle lahjat vasta vähän hänen syntymänsä jälkeen. Myös konservatiiviset uutiset hiljentyvät viettämään vapahtajamme syntymäjuhlaa. Seuraavat uutiset tulevat uuden vuoden jälkeen perjantaina 4. tammikuuta. Siunattua joulua ja menestyksellistä uutta vuotta. Mikäli haluat tukea TV7 konservatiivisia uutisia tai muuta ajankohtaistuotantoamme, voit tehdä sen käyttämällä alla mainittua tilinumeroa ja viitettä. Tai soittamalla puhelimella tämän ohjelman aikana alla mainittuun tukinumeroon. Jumala siunatkoon lahjoituksesi ja koko Suomen kansan.